Joo, täällä on tämmönen kiva ilma tommonen autolle. Ja vähän kylmä on kyllä, mutta katsotaan mitä täältä. Tervetuloa! Meillä on täällä vähän vaihtunut, eikä ole tullut pitkä aikaa mitään videonkaan. Paitsi se yksi short-video, mikä tuli. Minähän olen laittanut jo vaatteetkin päälle. Vyön. Mutta aloitetaan täältä. Siellä on tämä. Se. Sitten siinä on se. Ai niin, ei tätäkään silloin ollut. Ei ollut. Ja sitten tässä on tämmönen audio-interface. Siihen voi niinku laudella. Bassovahvari löytyy. Täällä alhaalla. Kitaravahvisti Orange. Tää on niinku oikeesti. Paita voi mä en vielä omista niin. Sitten on tällainen Telecasteri. Tää on niinku se DIY-kitti. Niin tää on niinku Stratocasterin pää. Tää on Telecasterin Harley Bentonin se. Joo, ja tuossa löytyy sitä basso. Täällä on nämä. Nämä meidän vanhat kitarat, mitkä oli viime. Se Venäjän kitara. Ei näitäkään edes ollut. Nää on ollut aika kauan. Niin, me ollaan tilattu tommoset pidikkeet kaikille. 2,5 euroa Kappale. Sitten nämä rummut. Katsokaa niitä! Niin, katsokaa oikeesti. Katsokaa kun alkusyntio pois. Minä kuvaan täältä niin, että näen liikaa studioa. Niin. Soitan vähän Kinoa. Kino on paras bändi. No ehkä. Kyllä mun mielestä. Venäläinen bändi. Mutta sitä aikaa. Semmonen. Joo. Noniin. No jatketaanko tästä sitten vai viitti vielä ihan näyttää? Joo, minä näytän. Siinä on se studio. Niin, tai se tuppi. Se tuppi. Mitä? Tää on MIDI-rekorderi. Tää on ollut ennen, mutta mä en oo tuonut sitä. Ja sitten tuolla on valot. Katsokaa. Ei vielä näytä kaikki. Ei, mutta voi sanoa, että se kertaa koko studio. Siinä meillä on vinyyleitä. Vinyyli, juttu. Tämmönen kaikkeihan siellä on. Kaikki maailman. No niin. No niin! Tämä on se meidän kiva alue. Tämä on sohva. Tämäkin on ollut ikiaikoja, mutta te näette 20. Aiko on? Siinä on tyynyt ja siinä on se. Sitten täällä. Siinä on Philipsin joku telkkari, Pleikka 3. Joo, Pleikka 3. Siellä on kaikkea juttuja. Ja siellä on kahvinkeitin. Siellä on kahvinkeitin, wow. Joo. Ja sitten No toi piano ja koskettimet ja sitten tässä on toi tuoli. ja pakasta. Ja sitten kaikki nuo! Kaikki ja sinä! Niin. Ja joo. No vielä pakastiin. Niin. Ja sitten katsokaa noita. Puhtaat. Ai vitsi. Mä en ole nähnyt tota kulmaa varmaan 3 vuoteen, mutta siellä on nyt kahvinkeitti ja roskis. Ja täältä löytyy sitten taas lisää. Täällä on papereita. Täällä on kitaraplektroja. Täällä on pelejä. Letkroja. Paperia ja kaikkea. Laitetaan telkkari päälle. TV-taso. Niin. Kato, kun meillä ei ole siis täällä autotallissa siis antennipiuha jo paikkaa, niin ostin Kirpputorilta tommosen antennin tuolla. Se vaan menee tuohon telkkariin ja kanavat kuule tulee, pistäpä 1. Mutta no, ne tulee. 4 nyt ollaan, mutta ne tulee, siellä on remppaa ja muutto, mutta kyllä ne tulee sieltä. Laitetaan 1, katsotaan mitä sieltä löytyy. Erilaiset. Mainos, mutta joo, pistä pois. Joo. On tää nyt aika paljon edistynyt. Viime videossa. Niin. Mä mennä soittaa kitaraa. No niin, sähkökitara on. Otas päälle. Muse plektro sieltä. Soitaan vähän kiinni, tietenkin.
sellaista? Se on semmoista tää meidän musiikin tekeminen. Tai Tai soittaminen. Niin. Joo, kuulostaa paskalta, mutta Joo, mutta jos joku haluaa ostin tää tutulta 50. Aika hyvä hinta. Joo, siinä on vahvissa. Orangen, Ja laatu vahvari. Niin, ja sit tommonen vanha leikkimäkin penkki siinä. Kattokaa. Rakennetaan joskus kunnon räkki siihen. Orange Cruz. Tämähän on ihan laatukamaa, vaikka 10 vuotta vanha, mutta... Mites silloin väliin, kunhan se toivee? Niin. Tai joo, bassot on siinä. Miltäs tää näyttää? Laitetaan tähän, että ennen ja jälkeen. Joo. Kyllä kiva ilma. Täällä on skoottereitakin ja grilli. Mikäs tää on? Ootas. Mikä tää on? Tervetuloa Focus Dropin studiolle! No niin. No. Se video oli siinä. Varmaan tää tulee seuraavaksi ja tän jälkeen tulee varmaan samana päivänä. Eli tää on kuvattu ja tää tulee varmaan 29. Niin tää tulee tänä päivänä ja tulee tänään toisiakin videoita. Kokki koulu. Joo, me ollaan tehty siellä vähän kaikkea kivaa, mutta ette ole vieläpäs nähnyt, kun ei olla jaksattu editoida. Ai niin. Joo, toivottavasti tykkää. Tilatkaa ja tykätkää ja... Kommentoikaa TikTokkiin. Koska tänne ei varmaan pysty. Niin. Alpo kuittaa, kiuttaa ja kiittää.